Terve! Täältä Kainuun korpielämää, niin minäpä oon tässä vähän lumitöissä, niin pitää puskolevyllä tökkiä vähän, kun tuolta joutuu vetämään tuolta lumen piha-alueelta. Että ei onnista ihan työntö lingolla taloja kohti, niin minäpä rupeen pukkoamaan tällä etukauhalla pois vähän lun. Kaseen kanssa touhuta pitää välillä. Ei sitä paljon ole lunta, mutta sen verran on, että pois se pitää ottaa. Ja otin tippunut katolta, niin ei tullut otettua, kun ei ole niin paljon satanut tuolta yllältäpä. Pakkanenhan nyt ei ole, 7 astetta on ja vissiin lautumaan pää on nyt, että miten se nollille mennöö sitten. Joutuu pukkimaan tässä tosiaan kauhalla, kun että vejettävää tuolta lunta, niin siinä oma touhuunsa on aina. Kyllähän tietysti lingollakin menisin, mutta minä olen aina vähän kauhalla ottanut. Sami tuonne työntele aina, niin tästä niin Se on 10. päivä se on tänään. Kissat on elävien kirjassa ollut, että ei ole mitään ollut, mutta en ole kyllä vielä uloskaan lähtenyt tänä päivänä, että elävänä sitä silloin pyssy. Ei lähde alttiksi millekään. Joo, siitä sitä lunta pitää ottaa. Nyt viitostien varrella pitääkään kahtomassa, mutta kävi ekokympi auroja nyt niin pitkästä aikaa. On siinä 1.5 vuotta ollutkin. Kävi auroamassa nyt takahtuta ommoon liittymättä, miten se siellä sitten on. Joo, semmoistahan se on tämä talvihomma, että sitä pitää aina vähän lumitöitä tehdä. Että tästä lingolla vähän parannella tuosta. Ihan kamerokka kehto otto annahan se. Ei pölissä, ei sinä auta mei. Kyllä tätä talvella tätä puuhastelua on, että nyt pitää ottaa ennen kuin mennään ihan vesikeliksi, niin sitten se on tympää sitten, että se ei lingolla ei lennä. Sen takia nyt pitää tänä päivänä tosiaan ottaa. Täällä mitään villieläimen jälkiä on näkynyt. Korpit ruokkuu hirveästi. Mikä nälkä niillä on sitten? No semmonen ruokkuminen jatkuvasti. Että mitä ne? Vai onko ne jonkun hirvellistin, että ne on suolliin suanneet, niin kuin tuot kaveria syö päivälliseen? Joo. Siinä se vain tosiaan lumi lentää. Sitten sitä kassenkin vähän tosiaan ulkoa. Joopa se joo. Siinä se on pitkälle sitten
tuolta piha-alueelta ottamaan. Vielä tämän päivän uutiset taisi olla kohtapuolleen tässä, niin joo. Kyllä se aina lumi lentää. Nyt otin päivänäöllä, että tää on aina iltahämärässä ottanut, mutta joo. Mitenhän se suveksi mennöö sitten, keli sitten, Kattoon katolta rupeaa lumet lähtemään. Tuolta tuo päätalon katolta lähtee, mutta muuallahan tuo ei ole vielä oikein lähtenyt. Joo, eipä tässä mitään muuta. Nyt tänäpänä oli tätä lumityötä, katsellaanpa sitten huomenna, mitä sitä kehitellään. Että hyvää päivän jatkoa kaikille ja ollaan kuulolla aina, että mitä sitä aina uutta tapahtuu. Ei muuta kuin hei hei.